XL. Eikö se? En mä tiedä, ei se mun mielestä ollut. Pintsi Taanokon kaa. Toi vitu Sekroplay saitu. Ne meni Solomon sinne. Oni Axel vedä maali nyt! Maali! Sota... Mit? No, mä en tiedä mitä Air Pinch! Se näyttää kyllä. Mit? No se oli vielä meidän eka maali. Niin se sun. Ei Air Pinch. Se. Kyllä mietinkin, että miten se lähti yhtäkkiä sinne, niin kauan siihen. Niin voi se näyttää ainakaan. No kuule sua, se, että sä sanot sitä Air Pinchiksi, ei selitä sitä. Kova. Oliks tää Air Pinch taas? Mitä? Ei, nyt siinä oli ei vitu sulla Air Pinch. Ground. Ei siihen osunut kukaan. Ei osu siihen, tai Sekro. Syöt sulla. Joo. Okei, okay, no nyt tää on mun kiekko. Ota. Fein. Mitä vittu? No se, okay. Se ei ollut kiinni siinä seinässä, niin okay, mä pääsin. Okei, mitä sä teit heti perään? Ei! Ei, mit? Getter. Toi menee muuta kovaa. No ei ees! Ei ees, vasta 74. Ei, niin vaan. Huoma, vaan. Siis, mulla on keltainen. Pulki. Ei, mitä se ei tehnyt? Vaan hitto. Mun superlaapa. Come on! Niin. Kukahan sen veti? Mä. Se osuu noihin mun eturenkaisiin. Ajaa, mä luulin eka, että mä osuin suuhun, teiks tönäisin sut? Mä vaan menin niin mukkelis makkelis kuolla ja voi. Ja polkon mitkaa nyt siellä. Koko ajan. Mitä tää vastustaja nyt pyörii tässä mun ympärillä? Yks vastustaja, niinku legit pyöri mun ympäri niinku kaks. Airpinsetin ehkä veto.